Yhteistyössä Nokian Renkaat. Ja hellurei, täällä sitä jälleen ollaan. Teknavin podcast on päättänyt jatkaa pitkää ja laveaa uraa ja kertomustaan myös tässä keväällä 2026. Tervetuloa jälleen mukaan ja tervetuloa myös ystäväni Markku Aleen. Kiitoksia. Ja onko heittomerkillä edelleen? Edelleen mennään. Oikein mukava kuulla. Me ajattelimme tämän meidän erittäin suositun, mutta raikkaan podcastimme jatkoa. Aivan. Tällä kertaa 9 jakson verran. Siinäkin riittää jo. Siinä on työtä. Joo, mutta käymme läpi hyvinkin ajankohtaisia asioita, autohistorian vanhoja mustelmia ja Alenin huippu-uraa. No sitä en tiedä, onko se ollut huippu-ura? Siinä sitä on taas sitten 9 jakson verran. No näin on. Ja jatkamme tätä joka viikko ja joka sunnuntaihin tätä sitten tulee pihalle, että siitä vaan ja katsokaa niitä myöskin näitä meidän vanhoja jaksoja, viime syyskauden jodlauksia. Siellä oli monenlaista ja vieraitakin on jossain kohtaa tulossa, kun aikataulut natsaavat. Hienoa. Mutta ennen kuin aloitamme päivän teemalla, on aika juhlia. Markku Aleen täytti kuukausi sitten 75 vuotta. Oho. Aplodit sieltä ja raikuvia sellaisia. Kiitos. Ja jos tuottajamme sieltä ystävällisesti toisi vähän Gakkendaalia, joo, emme ole edes unohtaneet. Tämä on suuri yllätys. Kiitoksia. Ja tuottajamme sieltä, mitähän täältä tulee. Se on nimittäin sillä tavalla, että täällä nimittäin äijät syö joka podcast-jaksossa, suu mutustaa joka jumalallisen kerran. Jo siitä, kun vetelet menemään. Ai minä teen. Eikö meidän pitäisi käsi kädessä? Ohut. Käsi kädessä, kumpi? Ei mennä nyt. Nyt ei mennä käsi kädessä. Aha. Otetaan täältä vähän. Miten se tuntuu olla nyt Nestoriassa? Erittäin nuorekkaalta. Ei se uskoisi, että sitä ikää vaan tulee. Joo, sille ei voi kyllä mitään. Ei kerta kaikkiaan, mutta näin se lähti meidän podcast-kausi käyntiin. Ei huonosti. Joo, aina on yllätyksiä täynnä. Mutta ennen kuin me lähdetään syömään, niin otetaan meidän päivän teema. Tiedätkö mikä se on? Ei hajuka. Yleisökysymykset. Okei, olemme nimittäin pyytäneet yleisöltä ja ihmisiltä, siis ihmisiä yleisöä, eikö se ole sama asia, tuonne Teknavin sivulle kysymyksiä Teknavista, sivusta, meistä. Ja meidän tuottaja on nyt raakannut aika lailla monenlaista tähän. Mutta jos aloitetaan heti niin kuin helpommasta päästä. Joo, ehdottomasti. Kun tämä on tätä juhlaa, niin voidaan sitten kohta maistella tuota kakkua. Jaaha, katsotaanpas, täällä on nyt varsin mielenkiintoisia kysymyksiä. Aloitetaan vähän kevyemmästä. Markku, missä ajamassasi autossa on ollut parhaat äänet? Varmaan siinä, missä mä oon ollut kyydissä. Niin mä uskon näin. Kyllä se on Ferrari ja Bugatti. Onko näin? Kyllä mä luulen, että no 2 on. Mikä siinä nyt? No, soundi niin hieno. Se on niin kuin Pavarotti. Pehmeä, mutta vaikuttavan voimakas. Kyllä. Ääni puhuu. Hei, viime syksyn podcastissa puhuttiin muuten kerran sun Stratos-aikaa, kun sä menit... No joo, Stratos on kyllä yksi. Suorilla röyreillä, Dinon moottori, Ferrarin monet, siinä on myös yksi. Niin, mutta sähän testasit jossain Italiassa syksyllä, matkalla. Lokakuussa. Niin, mutta ei, kun silloin 70-80-luvulla. Mentiin kun aloitettiin Stratoksella ajaa. Tunnelissa. Joo. Mikä juttu se oli? Sä kerrot kyllä silloin viimeksi. Sanremoseen mentiin harjoituksiin, niin lähdettiin Torinosta Genovaan moottoritietä. Joo. Niin tunneleissa, niin sehän on mieletön soundi tuli. Niin mä ajoin ikkunat auki koko matka. Joo. Oli niin hienoa. Kuuntelit soundeja? Kyllä. Se oli Pavarottia. Joo, mutta tää on varmaan, joo. Ne menee ehdottomasti. Joo. Bugatti, Ferrari ja Stratos. Mä uskon, että ollaan aika lähellä. Kyllä. Oikeata. No sitten, millä autolla haluaisit päästä vielä ajamaan? Niin. Me ollaan kyllä Teknavissakin päästy kyllä aika lailla näitä uuden tuotteen ajan autoja testaamaan, mutta onko vielä jotain? Onhan niitä monta, sanotaan, Bugatin, mä muistan mikä tämän Bugatin Veyronin jälkeinen uusi, kun tuli se. Ja sitten mitä tulee Ferrarit ja Lambolta ja Porschelta, niin minkä takia ei, että kaikkihan ne on hienoja autoja. Aina vähän ne uudet päivitetyt. Totta kai, just näin. Joo. Hyvin vaikea ja laaja kysymys on, että
Mutta hyvä, että me päästään tässä Teknavin ohella näitäkin vähän testaamaan. Meidän täytyy päivittää vähän itseämme, Niin. eikä muistella aina vanhoja, Aivan. vaikka mielellämme näitä muistelemme. Mutta nyt on sitten erittäinkin mielenkiintoinen kysymys. Okei. Mikä on sun suosikkihuoltoasema? Suosikkihuoltoasema. Siinä onkin kysymys. Mä veikkaan nyt se yhden. No kerro, mikä sulla on mielessä. No mennään tuonne Karkkilan liepeille. No hyvä, että sä oot hereillä, joo. Karkkilan Shelli, nykyinen ST1. Niin. Joo, kyllä, ihan numero uno. No näin, mä vähän ajattelin, onko tämä tullut Karkkilan suunnalta tämä kysymys, en tiedä yhtään. Okei. Mutta sähän oot siellä nyt Joo. vuosikymmeniä. Se on siellä, kun mä menen Karkkilaan, niin aina mennään nykyisen ST1 kautta, vanha Shelli. Niin, joo. Siellä me ollaan kyllä tehdä treffejä, näkemme tehdä huomennakin treffit Varmasti sinne. näin. Mutta eikö se ollut paikka, sehän on ollut siinä paikallaan kuitenkin Sellinä niin kuin... 5-60 vuotta ainakin. Niin, tuohan sulla sieltä on lapsesta saakka niin kuin käyntejä. Historiaa. Ja vanhat äijät istuu siellä kahvilla sitten. No ehkä näin. Joo, menkää käymään, se on suorastaan pyhävaelluspaikka. Se on just näin. Ja sitten, miten huollot toimivat 78-luvulla tähän päivään verrattuina? Siis tarkoittaa varmaan nyt rallikissa. Niin. Nehän oli joka pätkää ennen ja pätkän jälkeen. Et silloin oli niin sanotut nämä niin kuin huoltoautot. Joo. Ja renkaat vaihdettiin ennen pätkää ja pätkän jälkeen. Että oli erilaista. Tämä ralli oli täysin eri, että silloin niin kuin tehtiin, auto voitiin säätää ennen pätkää, jos oli joku erikoispätkä, niin voitiin säätää sitä. Mm-hmm. Sitten kun tultiin pätkän maaliin, tehtiin taas auto samanlaista kuin ennen, jos oli taas samanlainen pätkä kuin sitä ennen on ollut. Ja se oli koko ajan veivaamista. Joo. Mutta nyt täytyy ajaa 3 pätkää per niin kuin eka jakso aamulla ja iltapäivällä, niin se on 3 ja 3. Niin no, joo. Mites, no tässä on vielä toi nuotittaminen, miten se on tähän päivään verrattuna muuttunut? No me nuotitettiin, sanotaan Jyväskyläkin kuukausi. Aamusta iltaan. Aamusta iltaan ja yötä vasta ja kaikki. Et nythän ne ajaa 2 kertaa pätkät läpi ja videoiden ja niin. Eihän meillä ollut mitään tajua videoista tämmöisistä. Niin, totta. Me yritettiin ajaa aina ulkoa ne. Joo. Tai pyrittiin oppimaan ulkoa pätkät. Ne on niin sääntökirjaan nuotitettu ja pistetty nämä kaikki on niin kuin, pykälät. Kyllä. Näin se on. No mutta ketä suomalaista kautta ulkomaalaista rallikuskia arvostat? Kaikkia, ehdottomasti. Mutta onhan siinä sitten osa tällaisia, jotka on niin kuin, ketä vastaan mä oon ajanut. No niin. Henkka Toivonen, sitten tulee Kankkusen Juha, Salosen Timo, Vatasen Ari. Joo. Kaikki oli kovia. Mites ulkomaan eläviä? Kaikki oli kovia, jotka ajoi B-ryhmällä. Tai yleensä jolla oli tehdaspaikka, niin olihan ne aina hyviä. Niin. Tai ne oli asfalttispesialisteja tai vastaavaa tällaista. Että hiekkamiehet tuli Skandinaviasta. Joo, ketkä tuohon ammattiin lähtee, niin täytyy olla kovia ja arvostat jokaista. No kyllä. Se oli hyvä vastaus. Mutta mikä on ollut raskain rallikokemus? Tässä varmaan tarkoitetaan ehkä fyysisesti raskain. Kyllä, oli safarit vanhaan aikaan. Niin. Ja sitten oli Dakari. Okei. Dakari oli erittäin kova, mutta kyllä safari, kun se oli 5000 kilometriä yhteen menoon, niin ei paljon nukuttu välillä. Niin, ja siihen siirtyminen, niin paljon siinä voisi tulla päivässä? Koko ajan mentiin. Jos olit myöhässä, niin unessa maksoit. Et joskus mentiin 2 vuorokauttakin, nukuttiin 1-2 tuntia. Jos oli sadeaika Keniassa. Joo. No siinä täytyy huollon pelata kaikki, että saa myös tankata itteensä ja autoja. Oli hurjaa, joo. Ei ole ikävä. Ei, sanotaan, että se meni, nythän semmoista ei saisi enää ajakka tolla lailla, ei missään nimessä. No sitten RAC-rallissa 87 Aleen ajoi 3 ulos maailmanmestaruustaistelussa. Mitä tapahtui? Oliko vain yritystä liikaa? Ehkä oli yritystä liikaa, joo. Se on raaka totuus. Joo, Kankkunen voitti sen kisan, mutta sä olit siitä huolimatta 5. Joo, mä muistan vaan, että meillä ratkesi siellä niin kuin sillä, että Juha voitti, se vei MM, ja sitten mä yritin mennä niin kovaa kuin pääsin, mutta 3 kertaa ulos. Mun mielestä 2 kertaa katolleen. Mutta silti pääsit jatkaa sitä. No, hirveällä tuurilla.
Niin, mutta sitähän tarvitaankin. Aina tarvitaan tuuria. Joo. Joka paikassa, elämässä myös. Niin, siinä kävi niin, että Juha voitti MM-titteli, Biassin oli toinen, se jäi sitten kolmanneksi tuossa Joo, taistelussa. Joo, näin siinä kävi. hurjaa touhua. Onko Markulla vielä suhteita Italian suuntaan? Käytkö vielä Italiassa? Silloin tällöin. Onko siellä vielä tuttuja? On siellä joku kaveri jäljellä vielä, onneksi. on paljon kavereita ehdottomasti. Joo. Hieno kansa. Mutta olet välillä käynyt siellä, milloin vähän kuvaustouhuissa? Niin ja viime vuonna Leetsen rallia ja kaikki näitä käydään, että onhan siellä kavereita. Hienoja ihmisiä. Kyllä. Tässä oli vielä tämmöinen loppu. Lukemani mukaan hänestä pidettiin paljon hänen persoonansa takia. Oli suosituimpi kuin Miki Biassi on. No sitä en tiedä, toivottavasti. No oot sä tehnyt jonkinlaisen vaikutuksen Joo. siellä, totta kai. No sitten onkin. Muistaako Markku, mitä tapahtui eräässä asuntoautossa, missä Carlos Sainz ja Armin Schwarz selvittivät välejään? Eli tämä menee nyt varmaan Toyota Celica-aikoihin. Niin, Sulla... tilanteen oli niin paljon. Siellä on näköjään persoonat kohdannut sitten. Se voi olla Portugali. Meillä oli jousituksen kanssa ongelmia, niin Armin ja Carlos voi olla, että mä en todella tiedä. Aha. Pojat on ottanut sitten vähän railakkaammin yhteen. Saksa, Espanja. Niin. No varmaan nyt siihenkin aikaan vähän enemmän noin tulisielut, kun otti yhteen ja hommat ei pelannut, niin tuliko sulla koskaan semmoista känkkäränkkää? Ei ikinä. Mulla ei ollut muuta kuin känkkäränkkää. Joo, elämä jatkuu samalla mallilla. Kyllä. No oot sä vähän pikkusen rauhoittunut. No sitten, mistä tuli nimi Sinisorsa? Ei, no varmaan kun Renault Gordinit oli sinisiä. No niin, mun oli pakko nimittäin ottaa selville. Eli Gordini, eli tämä R8, millä sä ajoit Se oli mun ensimmäinen ralliauto, joo, kyllä. Just, ja Suurrajossa vuonna 1969 eka kilpailu. Eka kilpailu ja Junnu-kupin voitto heti. Se oli iso pelastus mun uralle, niin kuin startille. Tärkeä homma. Yleiskilpailussa jopa 9. sija 18-vuotiaana. Niin Sinisorsa tuli siitä sinisestä Gordinista. Kyllä, se oli väri. Mun piti ihan toi tarkastaa, koska tämä oli hyvinkin mielenkiintoinen kysymys. Mä ajattelin, mihin sorsaan niin, se mihin sorsaa viedään. Niin, tai mikä sorsa, kun vanhemmiten joutuu niitä sorsia käyttämään. Niin. Aivan, niin just sekin vielä. Joo, no niin. Hyvin sä tiedät. Se ikä alkaa olla. Mikä on ollut ralliurasi pahin pettymys? Niitä on ollut aika, ei nyt hirveät sanotaan, mutta ehkä Jyväskylä 86 B-ryhmä. Viimeinen aamu, yli minuutin johto ja mä kaadan auton. Ai niin, tämä joo. Ounin pohjaan, se oli tyhmä teko, mutta minkäs teet? Silloin yritettiin vetää viimeisen asti. Niin, se on sulla ollut yleensä voitto tai ei mitään. Juuri näin. Ja Jyväskylä varsinkin. No se. No se siitä, joo, näitä on. No tämä on hyvinkin mielenkiintoinen ajankohtainen kysymys. Mihin kadotettiin suomalainen ralliosaaminen? Kuinka saadaan maailman huipulle uusia aleneita Kalleja ja Vatasia? Niin, kyllä mä uskon, että tulee. Pikkuhiljaa, että nythän on pajari ajetaan sisään kovin Toyotalla ja pari nuorta miestä on tulossa. Joo. Mutta sinne huipulle, niin sinne ei ole helppo mennä. Joo. Siellä on niitä omat miehet tai siis tiimin kaverit on vastas aina, jotka on vaikea. Kun sä voitat ne, niin sit on helppoa. Niin kuin meikäläinenkin, niin mulla oli aina voitettava joku Munari tai joku Italiano. Totta kai. Kun oltiin Fiatilla tai Fordilla, oli Hannu, Mäkinen, Roger Clark, kun mä menin Fordille. Et ensin sun pitää voittaa omat tallikaverissa. Se on varmaan juuri näin. On. Joo. Et jos et sä niille ehdi, niin matkaa jatkuu. No Pajare oli Ruotsissa 3. Se oli semmoinen pieni piristysruiske. Pieni positiivi. Niin, kun mietitään nyt kuskia, niin meneekö näin, että se on 70% on sitä lahjakkuutta? Onko liian kovat prosentit? Ei varmaan ole, että vaikea sanoa prosenteissa, mutta kyllä se sieltä talentti tulee sitten. Sitten vähän ripaus onnea ja hyvä ja paljon tallipaikka, kun sä voitat ensin ne tiimikaverit. Totta kai ja kaikki yhteen, niin kuin toi tallipaikka ja että sulla on hyvät onnet. Onnea tarvitaan aina. Joo. Pidetään tässä muistelussa ihan pieni tauko. Nimittäin tässä nyt kun juhlitaan vähän sinuakin, niin siis juhlaa on Nokian renkaillakin.
Okei. Kato, kun Ivalon talvitestikeskus, se täyttää tänä vuonna 40 vuotta. Okei, Ja hieno. 90 vuotta sitten valmistui maailman ensimmäiset henkilöautojen talvirenkaat, joita kutsuttiin lumihakkapelitoiksi. Lumihakkapelit. Ja Teknoviahan on tehnyt pitkään yhteistyötä Nokian renkaiden kanssa TV-ohjelman myötä ja myös tässä podcast-tuotannossakin. Ja katsotaanpas, me ollaan vierailtu aika monta kertaa tuolla pohjoisessa heidän luonaan. Kyllä. Niin katsotaan meidän ihan melkein ensimmäisestä talvitestikeskustesteistä. Vuosi taisi olla 2012. Otetaanpas pieni näyte. Testattavana on 3 erilaista talvirengasta, oman sarjansa testivoittajia kaikki. Aloitetaan nastoitetulla pohjoismaisella hakkapelitta 7. Täällä on nastaa siis. Täällä on nastaa sellainen Matti Morri. kappaletta per rengas. Tähän heti kun tää vajaa kilometri heittely tuntee hyvin, että tässä on hyvä sivupito. Joo. On helppo tehdä rengas, jos on hyvä pitkittäispito. Joo. Mutta se, että tekee renkaan, jossa pitkittäispito ja sivuttaispito on oikeassa suhteessa Just joo. toisaan nähden, niin se on taidetta. Ai varmasti on, näin on. Poroja tiellä täytyy soittaa vähän. Renkaat joutuvat lopulliseen testiinsä kilometrin pituisella jääradalla. Testivauhtimme on normaali maantienopeus 80 kilometriä tunnissa. Hyvin ottaa vauhtia. Joo. Sitten tasanopeus 80. Sähän kuuntelet. Kerrankin. Nyt. Hyvä kakku. Hyvä sokeri. Siihen laitetaan merkki. Joo, tehtiin erinäisiä kertoja. Kyllä. Rengasasiantuntija Matti Morrin avustuksella. Matti Morri oli kova äijä. Voi, terveisiä vaan Matille, toivottavasti Kyllä. nähdään pian. Nämä löytyy kaikki sieltä Teknavin YouTube-kanavalta, siellä on kymmenittäin, jopa sadoittain kaiken maailman touhuja. Mutta me ollaan siis vuosien saatossa tehty muutamia näitä talvirengastestejä ja aina saa hämmästellä Nokian renkaiden suorituskykyä Kyllä, ja sitä kehitystä. turvallisuutta. Millainen merkitys Nokian renkaalla on niin kuin sun historiassa? No mun historia on kyllä aika hieno mun mielestä, että mä luulen, että mä oon paras Nokian hakkapelittakuski Jyväskylässä. Mä oon toinen ollut Volvolla ja mä ajoin hakkapelitoilla ne. No niin. Niin ja hakkapelittähän ei ollut mikään sanotaan kesärengas ralliin, että se oli paremminkin talvirengas. Ja mä otin ne kesään ja me oltiin toinen. Lähellä peräti voittaa Volvolla siihen aikaan, mutta me jäätiin toiseksi. Mäkinen voitti. Joo, Eskortilla mä olin Volvolla. juuri näin. 71 tai 2 vuonna. Että hienot muistot. Se oli se jo, koska sun siinä Volvon kyljessäkin taisi lukea Nokian Ja isolla. Niin. Ja isolla. Eli se on ollut sun tavallaan, onko se ensimmäisiä sponsoreita jopa? No niin kun... kyllä, varmaan ensimmäisiä kyllä. Katos, joo. Me ollaan tehty myöskin tästä Volvostakin juttua aikoinaan, muistatko liukasteltiin. Ja näytettiin sitä kyllä viime kaudellakin sitä juuri Mutta se ei tästä ollut samasta. se, missä oli hakkapelitot. Ei ollut. Siinä oli vähän muita pieniä ongelmia muutenkin. Mutta me käytiin Nokian renkaiden vieraana tässä ihan muutamia viikkoja sitten tuolla Ivalon talvitestikeskuksessa ja siellä Nokian renkailla oli esitellä meille monikymmenpäiselle toimittajajoukolle jotain ihan uutta. Yhteistyössä Nokian renkaat. Hakkaa päälle. Hyvät Teknavin podcastin katselijat, tervetuloa tänne Hakkapelitta 01 lanseeraustilaisuuteen. Tänään me lanseeraamme uuden nastarengastuotteen, jossa on niin sanottu adaptiivinen base, minkä nasta säätyy tienpinnan mukaan. Eli kun ajetaan jäällä, se tarjoaa paremman pistovoiman nastalle, paremman jääpidon ja sitten kun mennään kuivalle tielle, niin tienkulma pienenee jopa 30% ja jääpito paranee 10%. Adaptiivinen base toimii sillä lailla, että kun se jäähtyy, niin se jäykistyy ja painaa nastaa ulos. Ja taas kun me ajetaan kuivalla tiellä, se nasta alla oleva kumi lämpenee ja pehmenee huomattavasti enemmän kuin tavallisessa renkaassa, jolloin se todellakin kuluttaa tietä vähemmän ja melu on merkittävästi pienempi. Todellakin tuotteen myynti kuluttajille alkaa syksyllä. Sitä on saatavissa 124 kokoa, joista 24 on vielä erityisesti varustettu tämmöisellä meluvaiennusvaahdolla, niin sanottu Silent Drive-teknologialla. Ja todellakin toivon, niin kuin Kimikin tuossa sanoi, että tietää millä ajette ensi talvena. Toivon, että monet valitsee Hakkapelitta 01 ja turvallista talviajoa. Yhteistyössä Nokian renkaat.
Ei muuta kuin onnea ja menestystä uuden tuotteen myötä ja maailman valloitusta ja menestystä. Kyllä, Markun juuri kanssa. näin. Joo. Nokian renkaat on nimittäin alalla aina vähän ensimmäisenä esittelemässä sitä turvallisuutta ja suorituskykyä ja ympäristöystävällisyyttä parantavia innovaatioita, joten tämä oli hieno nähdä. Millainen, kun sä oot maailmaa nähnyt mies, niin millainen kuva niin kuin maailmalla on Nokian renkaista? Mun mielestä hyvä, erittäin hyvä. Ja niin kuin Italiassa, niin Italiassa sanotaan toi Livignon, se alue, niin siellä on niin kuin Nokian renkaat on aivan mieletön, otetaan Hakkapelitta. Niin siellä myydään paljon Nokian rengas Pohjois-Italiassa. Et brändi on hieno, mutta varmaan Nokia hakee koko ajan niin kuin enemmän ja enemmän totta kai markkinaosuutta Euroopasta ja kitkarengasta ja kaikki tämmöiset. Onhan Nokian rengas kesä tai talvi niin ihan priimalaatu. Se on suomalainen maailman brändi, jota pitää niin osata arvostaa. Se on Made in Finland. Ja vuosikymmenien suuri menestyvä suomalainen yritys. Ja maailmalla ja tehdään vähän pitkin Eurooppaa ja maailmaa Nokian tehtaita. Olemme kyllä päässeet. Olemme ylpeitä Hakkapelitasta. Se on juuri näin. Ja olemme ylpeitä myös teidän kysymyksistänne, hyvät katsojat. Me jatkamme tässä tätä kysymysrimpsuamme. Ja vielä jatkuu vai? On täällä vielä. Kuule, lisää on tulossa jossain varmaan myöhemminkin jaksoissa, mutta jatketaanpa täältä. No niin. No tämäpä on sitten hyvinkin mielenkiintoinen kysymys. En tiedä, ollaanko joskus tästä juteltu. Joskus 80-luvulla lehdet kirjoittivat Markun joutuneen vaaratilanteeseen lennolla Helsinkiin. Olivat joutuneet tekemään pakkolaskun Ruotsiin. Joo. Mikäs tämä tapahtuma? Se oli sellainen, että me tultiin tuolta, viimeinen kilpailu aina oli tämmöinen motorshow Poloniassa. Sen nimi oli toi Memoria Petteka. Aha, just. Ja me tultiin sieltä, mä otin aikatauluista, meillä oli testit Saarisilla, niin mä tarvin oman koneen, niin mä otin sitten, ei ollut jettiä, vaan mä otin turbopropi. Ja lähdettiin sillä tulemaan, oli Vanhasen Eki ja Pata Ekman, meitä oli 3 siinä koneessa. Ja sitten mä muistan Kalmari tai joku tämmöinen saari jossain, Kalmarin, jossain Etelä-Ruotsiin. No jossain siellä joo. Joo. Niin meillä meni joku toi pumppu tai joku pumppun, mä en tiedä mikä siinä tuli, mutta joku pensa joka teki siitä, että me jouduttiin menemään heti pakkolaskuun. Aha. Ja sitten me tullaan sinne Kalmariin, niin sitten kone oli, tai siis kenttä oli kiinni, ja sitten ne huutaa radiolla siellä koko ajan, että me tarvitaan valoa sinne kentälle. No me alettiin pelkää siellä sitten totta kai, että miten tässä käy. Ja ei mitään, ne saa valot sinne ja me päästiin hyvin alas, niin me oltiin sitten yö Kalmarissa ja jouduttiin murtautumaan kioskiin, että saatiin ruokaa. Ne jätti meidät sinne koneeseen, ei ruokaa, ei mitään siinä koneessa. Ja sitten seuraavan, tai tuleva aamu sitten, kun aamu alkoi sarastaa, niin sitten tuli yksi kone hakemaan meidät. Mutta tilanne oli vakava, pelottava. Niin totta kai. Joo. Ne ehti vaahdottaa kentän, mihin me tultiin sitten loppufinaalissa. Joo. Se vaahtoo ja kaikki. Se oli vähän Hollywoodia se homma. Millaiset tunnelmat tuli koneessa? Vanhasen Eki ja me pelättiin ihan hirveästi totta kai, mutta kaikki ihan hyvin. Se mikä siinä oli sitten huimaa, niin se kone mikä ne tuli sinne, niin se ei ollut mikään tämmöinen bisneskone, vaan se oli karko, tämmöinen rahtikone. Niin me oltiin siellä köysien päällä, istuttiin päästiin Suomeen. Aamulla lennettiin 2-3 tuntia Kalmarista Hesaan. Tämä firma haki meidät, mutta siellä ei ole penkkejä. Niin me oltiin siellä köysien päällä ilman turvavöitä. Sinne vaan ja nyt lähdetään himaan. Karmea tilanne, mutta oli hurja tilanne. Ei mulla ole mä oon paljon lentänyt, mutta toi oli ensimmäinen niin kuin kova tilanne. Jaha, tämä olikin kova tieto. Sä myöskin helikopterilentäjä, sulla on lupakirja ja kaikki. Joo, ollut. Ei ole enää voimissa. Ei hyvä, ettei enää olekaan. Joo. Mutta näin, vaaratilanteita, niitä on riittänyt. Kyllä. Monenlaisia. Vaarasta ja vauhdista seuraavaan kysymykseen. Millainen oli kokemus Formula 1-testeissä Portugalissa vuonna 1989? No ei ole paljon muistoja muuta kuin vaan, että vaikeat oli. March-tallin auto. Joo, Marchin, se, että mä mahduin sinne, niin sekin oli yksi. Niin, totta, joo. Että se oli niin pienellä, se oli Ivan Kapellin auto, sen niminen kuski. Kyllä, joka oli samalla autolla
ollut palkintopallilla just Portugalissa Estorillissa silloin 88. En muista, joo, mutta kuitenkin niin. Mulla oli ihan uudet Adidaksen ajokengät, jotka maksoi ihan maltaita, niin me jouduttiin katkaiseen ne kärjestä, että mä sain niin kuin pedalit edes kunnolla toimimaan. Okei, kärjen pois. Kärjet pois. Ja sitten se kaidi, joka veti mua, niin se ajoi ihan liian kovaa. Ei mulla ollut mitään jakoa niin kuin pysyä perässä. Ja se luuli, että mä laskesin ihan täysin niin kuin Nestorillin suoran päähän 250, niin ei, onneksi oli järkeä. Monta kierrosta sä pääsit ajaa, muistatko? En mä muista yhtään. Ei hirveästi, mutta kokemus oli hurja. Onhan se. Ei tarvinnut. Sanotaan, kun sä tuommoista pääset kokeilemaan, niin sun pitäisi tehdä ohjaamo itselleen. Et hyppäät sinne ja ei ole ohjaamo sun, niin ei sit tule mitään. Joo. Sitten tulee paha mieli vaan. Mars-talli, jonka yksi perustaja oli Max Mosley. Kyllä. FIAn entinen puheenjohtaja. Tunsin äijä, joo. Kyllä. Mars-talli oli vuosina 70-92 välisenä vuotena. Katsoin, että 3 osakilpailuvoittoakin. Joo. Ronnie Petters oli yksi niistä. Vittoria Brampilla ja Jack Stewart. Roni oli kova äijä. Oli, joo. Örebro, Ruotsi. Kyllä. Hänestä olisi ehkä leivottu jossain kohtaa maailmanmestari. Kyllä. Mutta menehtyi sitten Monsassa 78. Kyllä. Sen väärin muista. Näin se menee. Sitten täällähän on, mikäs täältä? Jaaha. Miltä Markusta tuntui silloin ja tuntuu näin jälkeenpäin, että uran parhaat vuodet joutui ajamaan altavasta ja kalustolla, kun ensin Audi 1981 ja sitten Peugeot 1984 saavat nelivedon ja Lancia vasta 85 kauden viimeiseen kilpailuun. Niin, ei se mikään helppo juttu ollut, että mähän olin menossa sitten Peugeotille, mutta tuli takas Lancialle ja kun tulee nelivetoja, se oli hirveätä yrittämistä, yliyrittämistä. Niin, ja jäitikö siinä vähän kehityksessä nyt Kyllä, jälkeen? ehdottomasti. Että se oli syy, että mä niin kuin olin lähdössä pois Lancialta. Just niin, että ei mennyt mikään eteenpäin. Ei mikään mennyt eteenpäin. Ja sitten isot pomot heräsi ja sitten ne päätti, että aletaan tekemään nelivetoa, mutta sehän tuli aina myöhässä. Niin. Että Peugeotiin ja Audiin nähden. Mutta ei päivääkään pois vaihdettaisi. Joo. Että annettiin palaa. Tästäkin aiheesta löytyy YouTubesta jakso, jossa muistelemme Markun 80-luvun ralliajokkeja. Okei. Kävimme tätä läpi silloinkin. Ja tässä muuten kaveri jatkaa edelleen. Vaikka huippukuskeja oli paljon ja niitä tuli ja meni, ja 3 heistä sai 2 mestaruutta, niin vuosien 75-90 paras ralliautoilija oli M. Aleen. Kiitoksia, hyvä. Että kiitoksia, keneltä tämä viesti oli tullutkin. Kyllä. No sitten, onko Markulla tarkoitus tehdä elämänkertakirjaa? Arvaa, niin. Olemmeko tästä puhuneet? Kyllä, ollaan paljon. Ja nyt se täytyy tehdä, jos se tehdään. No aivan. Joo. Että, olkoon tämä podcast hyvänä esimerkkinä sinne, että tarinoita riittäisi. Kyllä. Mutta, pari kustantajaa on koko ajan niin kuin kiintereillä, mutta en ole päättänyt. En tiedä, onko hermoa tai jaksaisinko semmoista alkaa vääntää. Monen tunnin keskusteluja päivässä. Joo, älä puhu mitään. Mutta sustahan on tehty yksi kirja, italialainen, joo. Kyllä. Mä oon jopa nähnyt sen. Ai jaa. Jollain meidän Teknavi-reissulla, muistan. Se on hyvä se nimi, kun se on vaan Aleen, ei mitään muuta. Ai. Joo. Ja neljäs kierros menossa. Okei. Et sitä on myyty, tai sanotaan myyty, että se on niin kuin historia se kirja. Se on retro, joo. Se on tehty joskus 90-luvun tai 80-luvun taitteessa, kun mä muistelisin. Niin, voi olla sitä luokkaa. Autosprintin päätoimittaja Carlo Cavicchi oli kirjoittaja. Se on vaan italiankielisenä. Kyllä. Että semmoinen, jos löytyy jostakin, niin se on uniikki. Vaikea löytää enää. Joo. Ja sitten upeinta olisi nähdä Markku ajamassa Lancia ECV1, eli tämä punainen monsteri. Biassi on sillä näytöksiä ajellut, mutta jää piippuun se homma, kun Miki ei hyökkää sillä. Me halutaan nähdä, kuinka nopea se oikeasti on, ja siihen tehtävään on vain yksi ainoa kaveri olemassa, eli Markku. Eli tässä nyt on siis puheenvarma tästä Lancia Delta Proto, joo, kyllä. S-ryhmän suunnitellusta. Ei se ole toiminut kertaakaan kunnolla, tämä punainen auto tai tämä S1, että se meni tsekkeihin, Volta osti ne autot kaikki pois ja sitten se yksi auto on vielä, jos mun mielestä se voi olla tsekeissä tällä hetkellä, mutta ei sitä saada kuntoon, että se ei pelaa. Niin se mikä on noissa näytöksissä. Joo, just se. Siinä ei ole vaan niin kuin sanotaan, elektroniikka ei toimi. Joo. Eli tätähän siis suunniteltiin se S-ryhmän ralliautoksi silloin, kyllä. Kun suunniteltiin B-ryhmän seuraavaksi. Se oli 800-900 hevosvoimaa silloin suunnittelemassa.
Aikamoinen olisi ollut. No, 86 koko B-ryhmäkin kiellettiin ja samalla myös sitten S-ryhmä. No näin on. Mitä suunniteltuja malleja noilla kilpailijoilla oli? Muistatko yhtään? En mä muista, mutta kaikillahan oli hieno. Mitä Audi päätti lähteä pois rallista, mutta kuitenkin oli Fordia ja Peugeotia ja mitä niitä oli sit muita tulossa. Niin en tiedä, mutta kyllä Lancia oli hereillä silloinkin. Joo. Mutta se loppui sitten lyhyen. Vauhtikaksikon top 3 koeajot. Tarkoittaa aivan näköjään meitä. Onhan näitäkin kelattu moneen kertaan. Se riippuu niin aiheesta. Niin, no, kyllä se Veironi varmaan on yksi meidän. On varmaan, että kun päästiin ajan. Ja sitten me oltiin myös se Veironi, kun me ajettiin lentokentälle ja sitten me mentiin Ranskan rallin pikataipaleelle seuraavan päivän sillä. Joo. Niin en olisi ikinä uskonut, että mä menen Bugatilla ajan Ranskan asfalttirallin pätkää. Joo. Ja sitten vedettiin siihen yhteen nöölille. Siinä mennäisi monta miljoonaa lähteä kädestä. Olen jo unohtanut tonkin. No, mutta kyllä mä nyt nostan tietysti, että on päässyt kyytiin näihin sun vanhoihin Niin. rallivehkeisiin. Joo, kyllä. Lanciat, Stratokset, Joo. 037, onhan ne nyt. Siis ei niitä pysty selittämään, koska se on ihan niin ainutlaatuista, että ollaan päästy tekemään niitä vielä näin vuosikymmenien jälkeen. Niin. Soundit on hyvät. Ja siinä pääsee itsekin siinä 80-luvulle suurin piirtein. Meteliin. Onhan näitä on ihan hirveästi näitä meidän top 3 juttuja, että ne tuntuu aina muuttuvan tässä vuosien saatossa, koko meidän lista. Ja sitten muutama kysymys tähän vielä. Ajoiko Markku koskaan Dakarissa muulla kuin kuorma-autolla? Isutsun protoa, pickupin proto Isutsu. Mikäs Maxi? Siis niin, D-Max. D-Max, Eikö se mutta ollut se oli se? proto. Joo, kyllä. Niin se oli proto Joo, silloin? kyllä. Okei. Se oli mun 3. Dakari. Eli silloin se on ollut 2007. Varmasti jotain tuommoista. Joo, koska sä ajoit Ivekolla sitä edellisenä vuosina. Ne on ollut varmaan rankkoja reissuja kyllä nekin. Ne oli rankkoja. Niistä voisi kirjan kirjoittaa. Ai siitäkin. No hyvä, no niin, sieltä vaan kirjoittajat ja kustantajat nyt sitten vaan. Joo, D-Max, aivan totta. No otetaan vielä yksi kysymys tähän, joko meillä alkaa jo aika loppumaan ja tuottajakin siellä heiluttelee sormea, pojat voisi pikkuhiljaa jo loppua tämä paapatus tässä, mutta tämä onkin mielenkiintoinen. Aikanaan näin Eurosportilta Dakariin liittyvää juttua, jossa legendat Markku, Kankkunen ja Vatanen rennosti jutustelivat. Joo. Juha puhutteli Markkua Viljoksi ja Markku kutsui Juhaa Kälviän mieheksi. Ai joo. Tämä kaveri on kysellyt kirjeitse, mistä tämä Kälviän mies tuli, ja Vatanen on tähän vastannut Nairobista saakka kirjeellä seuraavasti. Kälviä on niin kaukana, että sinulle posti kulkee hitaasti. Siinä selitys, miksi Alen kutsuu Juhaa Kälviän mieheksi. Sinne päin jotain. No sulla on joku oma kertomus tästä. En mä muista, miten se Kälviä tuli, mutta kai se tuli Juhan tyylistä. No joo. Suomi on pitkä maa. Kyllä. Pitkä. Onneksi meitä ihmisiä on erilaisia. Aivan. Joo, ei siitä sen enempää. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Kyllä. Ja tässä vielä hän kaveri jatkaa, että Kälviällä sanotaan olevan 10% hulluja ja loput pyöräilijöitä. Aivan, sekin vielä. Itse liian molempia. Joo, Popedakin tiesi, miten Kälviällä käy. Joo, näin se oli. No tässä nyt päästiin aika mukavasti. Kiitoksia, hyvä yleisö. Tässähän oli mukavia kysymyksiä. Rentoja ja hauskoja, mutta ihan asiapitoistakin. Kyllä. Ja olemme varmaan teille kirjan velkaa Markku Alenista. Todella. Mitähän siitäkin tulisi. Kiitoksia ja hyvää syntymäpäivää vielä. Kiitoksia. Kakku maistuu hyvälle. Kakku on hyvä, tässä kyllä. oli meidän ensimmäinen podcastimme tällä erää. 26. Mitä? 26 broadcast. Niin aivan, kyllä, ja näin kevät. Ja näitä tulee vielä 8 lisää. Oho. Ensi sunnuntaina lisää, mutta ensi sunnuntaina alkaa myös Teknavi TV-kausi, että kannattaa mennä sinne MTV3 kello 22.35, niin siellä sitten tulee jonkin tavan hapatusta. Niin. Hyvä ohjelma, jatkunut erittäin 15 hyvä. vuotta. Ainoastaan. Joo. Kiitoksia teille, palataan ja jäämme syömään tänne Kagendaalia. Onneksi olkoon. Kiitos. Joo, ja otetaanko vähän lisää?